No niin, mennään kysyä tuolta Virvoista. Harvoin tuoreeksi, terveeksi, tulevaksi vuodeksi. Nyt se sulle, palkka mulle. No, menkää arvoimaan, että pieni saatte ja iso palkka. Eikö se ole ihan tarpeeksi? Ja mennään kysyä se palkka. Noniin, me ollaan haravoitu. Hei, Hei! me ollaan haravoitu. Missä meidän palkka? Ottakaa siitä. Tästä otetaan. Se arvaa, että hän ei ole pyyhitty pyllyä. Ottakaa ja lähtekää.